sitten pääsee rauhoittamaan Niilo Romppanen, jolle muuten 22 vuotta huomenna mittari, joten selostama onnittelee päivän etuajassa. Teemu Turunen tulee paikkaan, tulee veivaa! Eikä veivaa turhaan! Teemu Turunen tämän sarjan avausmaali! 5.50 pelattu ottelun avaus erää, Kärpät johtaa 1-0. Maalia runkosarjassa ja Arne Honkavaara palkinto takan päälle. Nyt uran 7. pudotuspelimaali, 30. pudotuspeli Teemu Turuselle, ja nyt on kyllä malttia tuosta pienestä harhansyötöstä. Ja nyt pääsee Ville Koivunen, korjaa Connor Bynamann. Tulee laidalta viimaan ohtamaan Junttila laukaus, voi! Voi veljet, mikä laukaus! Julius Junttila, tämän sarjan kokeneen pudotuspelin pelaaja, lataa sinne hanskan puolelle ja Kärpät johtaa 2-1. Julius Junttila. Leppänen. Kemppainen saa mailan väliin. Teemu Turunen tulee hyökkäysalueelle, ottaa Kemppaisen mukaan. Kemppainen ujuttaa! 3-1. Joonas Kemppainen. Iso kääntö keskialueelta ja Kärpät 2 edellä, kun 3.40 on pelaamatta. Joonas Kemppainen astuu nyt estraadille ja Teemu Turunen antaa siihen syötön. Reikko Vajikilla, Batna ei pysty kiekkoa pitämään. Nyt on tyhjä maali edessä, Ville Koivunen lataa sinne. Ja sinnehän se helisee 4-1, 2.09 jäljellä. Ja kyllä tuossa alkaa olla ratkaisun makua, kun Ville Koivunen osuu myöskin. Ja Kärpät juhlii. Ei onnistu Jukureiden riski. 6-5 vastaan. Ville Koivusen uran toinen pudotuspeli osuma. Aloitus Jukurien alueelta ja irtokiekon ottaa Hermonen tilanteessa. Hermonen suojaa kiekkoa, pyöräyttää maalin edustalle ja kiekko pomppii ja se pomppii maaliin. Se on Kappe Björkqvist, joka siihen viimeisenä osuu ja Kärpät siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Hermosen kääntö tuonne maalille ja Kappe Björkqvist. Uran ensimmäinen playoff-maali, pudotuspelimaali. Andus pyöräyttää kiekko toiselle puolelle. Viitulainen, Kivistö kaksin kamppailussa. Viitulainen. Melkoista miekkailua käydään ja sieltä tulee vahvasti nyt. Kemppainen! Kyllä tulee röyhkeästi! Tulee röyhkeästi ja kevään mies ratkaisee tämän jatkoerässä, kun jäljellä on 8.38. Se tietää sitä, että Kärpät ottaa toisen kiinnityksen ja se on Joonas Kemppainen. Jo avauspelissä vahvaa tekemistä ja nyt se saa jatkoa. Joonas Kemppainen ratkaisee Kärpille 2-1 voiton. Kemppainen, Turunen ja viivalla Koivisto. Ville Koivunen apuu ja mikä maali! Loistava koti yläpesään! Juuri on umpeutumassa Jukuri-rangaistus. Tämän sarjan ensimmäinen ylivoima osumaan tässä. Ja vihainen on koti nuorelta mieheltä Ville Koivuselta. Kiekko yläpesään ja kevään toinen pudotuspelimaali, uran kolmas pudotuspelimaali, se on upea. Olisi ollut kyllä komeaa luokkaa samaan tien. Nyt menettää pahasti kiekon! Jukurijoukkue ja Koivunen täräyttää jo 2-0! Näitä ei Jukurilauma kestä! Sieltä riistää ykkösketju Kärpiltä kiekon! Ja Ville Koivunen piiskasivalta toistamiseen Raksilan lauantai-illassa. Siinä Teemu Turusen paineistossa tärkeä syöttö katkon. Turunen päätyy ja mylly jauhaa jälleen Kärpiltä kääntömaalin eteen ja siellä on! Antti Raiko iskee kiekon sisään. Uran ensimmäinen pudotuspelimaali Oleksi Antti Roiko. Ja
täpöä täysi Raksila, osoittaa suosiotaan. Nyt saa ylivoimassa auki tässä illassa Oulun Kärpät. Painelee 3-0 johtoasemaan. Roikoja, Leppänen niistä vastanneet. Tässä puolestaan Marko Anttila vääntämässä. Sitten Teemu Turunen ja Mauri saa Turunen ja räjäyttää Raksilan. Teemu Turunen painaa pelin 4-1. Juuri saa valtavalla työllä Jukurit rikottua kuparisen. Ja sitten tulee liigan maalipyssy Teemu Turunen ja vaihtaa lukemat 4-1 ja saattelee kotijoukkueen jälleen 3 maalin johtoasemaan. Hyry Anttila Turunen pelaamassa ja Turunen painaa. 8 alivoimaa toiminut ja sitten nämä tähtipelaajat Teemu Turunen, Ville Koivunen ja kumppanit ottaneet vastuuta. Nyt muuten lentää myös tuomari aloitustilanteessa kumoa ja Kärpät tekee maalin ja sieltä painaa. Painaa Ville Koivunen hatulliseen täyteen ja peli on 5-1. Ville Koivunen on aivan ilmiliekeissä. Tyynittelee 5-1 taululle ja sieltä lentelee ensimmäisiä hattuja kaukaloon. Ja sitten alkaa kunnon hattusade jäälle. Siellä menee lippiksiä, menee pipoja, jää pintaa. Hypätä mukaan tähän kappaleen. 6:16 on Kärpät tarvinnut ylivoima-aikaa 2 maalin tekemiseen tässä sarjassa. Ja siitä tulee välittömästi. Kukapa muukaan siitä sipaisee kuin Kainuun karhu Joonas Kemppainen, joka on ilmiömäiseen kevään vireeseen jälleen lämmennyt. Ei mene kuin 6 sekuntia tuosta jäähystä. Aloitusvoitto, pari siirtoa ja Kemppainen viimeistelee. Peli on 1-1. No joo, siinä ei ollut kyllä niin kuin mitään turhaa. Aloitusvoitto, sen jälkeen Turusen kautta Koivuselle, sieltä päätyy ja sieltä takaisin keskelle, josta Kemppainen laittaa sen maaliin. Turunen, minuutti ylivoimaa jäljellä, Koivistolta Koivuselle. Koivunen puolenvaihto, tuttu kuvio, mutta niin se vain kerta toisensa jälkeen toimii. Toimii kuin junan vessa, niin tälläkin kertaa. Koivisto viivalta, sitten Koivunen puolenvaihto ja Turunen pamauttaa ylähyllylle uskomattoman hienon one-timerin ja peli on 3-2. Hyry voittaa tämän, potkaisee sen jälkeen kiekon Ohtamaalle. Ohtamaan roikottaa Hyrylle, maalipaikka, Hyry laukoo! Ja sinne menee! Olipahan melkoisen tyly viritys. 12 sekuntia avauserää jäljellä ja Kärpät siirtyy puolivälierä sarjan 5. ottelussa 1-0 johtoon. 19 laukaus avauserään Kärpille kohti maalia. Arttu Hyry iskee illan ensimmäisenä ja tietysti pelitilanteisiin maalipaikkoihin peilattuna voidaan kyllä pitää tätä Kärppien johto-osumaa melkoisen ansaituna. Taklausta vastaanottaessa horjuu, mutta ei mene nurin. Hyvä avaus tulee Björkqvistille, Björkqvist tulee ja kaventaa! Tuo Kärpät maalin päähän! Loistava pystysyöttö lähtee ja Kasper Björkqvist iskee tähän pudotuspelisarjaan toisen maalinsa. Näyttää sinne päätykatsomoon, että pelissä ollaan mukana. Kärpät tulee maalin päähän. Aivan loistava avaus lähtee. Ja hieno on myös Kasper Björkqvistin viimeistely. Torime. Siinä ruusu kestää. Ville Koivunen, Miika Koivisto, paluu palaa keskustaan, nyt on maali! Ville Koivunen ja kiekko sisään. Kärpät tasoittaa pelin 1-1. Ylivoiman jatkotilanne kyseessä. Ja sitten lähtee pohjoisen porukalla. Varsin tulla katsomassa aivan hillittömät tanssit liikkeelle. Ville Koivunen painaa kiekko sisään. Miika Koivisto ja Teemu Turunen vielä maltilla hakee sieltä Ville Koivusen ja ruusu on pelattu tilanteesta ulos ja Koivunen pääsee kuittaamaan siitä. Pääsee väliin Hermonen
Peter Tiivola lähtee menemään, Antti Roiko mukana, saa syötä tekee maalin! Sinne painaa Aleksi Antti Roiko kiekon reppuun, uransa toisella pudotuspeli osumalla. Ja esityön maaliin tekee Peter Tiivola. Siellä näki pitkään, että takatolpalle on menossa. Jos vaan saa passin, niin voi maali olla lähellä. Ja Tiivola saa kun saa toimita tuo perille. Ja Aleksi Antti Roiko saa kurotettua tilanteeseen. Ei ehdi Jormakka ajoissa. Kaikki jännittävät omiensa puolesta. Huimaa urheiluviidettä tarjotaan. Kärpät lähtee yrittämään tasoitusmaalia ylivoimallaan. Teemu Turunen ampuu! Ja sinne menee! Siinä ei nokka tuhise kuin 10 sekunnin verran. Turusen pyssy laulaa ja se laulaa kevät soituja. Peli on 3-3. Liigan maalikuningas näyttää taas kerran, mistä hänet on tehty. Koivunen maali taakse, Antti Roiko jatkaa ja Turunen lataa. Aivan yläpesästä löytyy sieltä kiekon mentävä aukko. Jarkko Immonen purkaa, joten Jukurella saumaa ottaa vaihtoa. Äskeisen pitkän kiekon jälkeen sinne menee! Julius Hermonen iskee Kärpät mitallipeleihin! Ratkaisu tulee Salomana jatkoerässä! Vain 55 sekuntia ehditään pelata! Julius Hermonen täräyttää elämänsä ensimmäisen pudotuspelin maalin! Ja vie Kärpät keväällä 24 pudotuspelissä aina mitallipeleihin saakka! Jukureiden kausi on ohitse! Olli Jokisen projekti on ohitse! Ja Oulun Kärpät ratkaisee pelin sankarinaan! Julius Hermonen, suuret onnittelut, iso maali, välieräpaikka taskussa. Avaa vähän fiiliksiäsi. No, aika hienot fiilikset, että kovaa sarja takana, että tiukkoja pelejä kaikki, mutta kyllä nyt tuntuu ihan hyvältä, että pääs ratkaiseen toi ja päästään jatkaan kautta. Se tuli Salamana heti jatkoerään alkuun tuo ratkaisumaali. Kerro vähän tilanteesta, Miika Koivisto passasi sinulle. No joo, vaihdosta pääsin suoraan siihen hyvälle tontille ja ajattelin, että lätkäsen kiekon pussiin ja sinne meni. Ja uran ensimmäinen pudotuspelimaali siinä, mutta tosiaan Jukurit tarjosi teille kyllä tänäkin iltana tosi kovan vastuksen. No joo, että Jukurit pelasi oikeastaan kaikki pelit ihan älyttömän hyvin. Et ne ensimmäiset kolme peliä sarjassa, niin olisi voinut ihan hyvin kääntyä Jukureillekin. Oli todella hieno sarja heiltä, mutta jääkiekko on tämmöistä, että me uhrauduttiin hyvin tässä sarjassa ja päästiin nyt jatkoon. Kovan sarjan kautta jatkoon, niin kuinka paljon se kasvatti jatkoa ajatellen Kärppäjoukkuetta? No kyllähän totta kai vaikeat kokemukset kasvattaa aina. Se on ihan hyvä, ettei ei tuu helpolla mikään. Tästä vaan eteenpäin. Niin, minkälaisia fiiliksiä se herättää näin äkkiseltään, että välieräpelit koittavat seuraavaksi? Hienolla. Hyvä. Tästä ei muuta kuin hetkeksi nauttimaan ja sitten seuraavia peliä kohti. Onnittelut vielä, Julius. Yes, kiitos.